5.3. järjestetään naistenpäivä Pelikans HPK-ottelun yhteydessä. Me pelaajat toivotaan, että nähdään silloin naisia katsomassa enemmän kuin koskaan. Ja Hopsista keikkaa, peli on 1-0. Lähtee ja Sebastian pistää kyllä sellaisen pommin, niin on 2-0. Tässä tuntui se rentoutuminen, pääsitkö sä mukaan siihen? Siis aivan ihanaa töiden jälkeen, valmis ruoka, ihana tila, ihana porukka, rentoutus. Yllättävää kyllä tämmöisessäkin ympäristössä, niin pystyy mennä syvälle rentoutumistilaan. Hyvä, kiitos. Kiitoksia tästä illasta. Mä oon aina sanonut, että kaikki syyt tavata uusia vanhoja ystäviä on hyväksyttäviä. Ja tää oli vähän erilainen kerta, mutta oikeasti kannattaa. Thank you very much.